Hyvää perjantai-iltaa vaan sinne tupeen. Ja seuraavana meillä on sitten vuorossa oluttesti. Pitkästä aikaa nimittäin ei ole tullut taas otettua tätä olutta, niin varmaan kuukauteen ei ole tullut otettua mitään taas. Mutta tällaista tuotetta meillä olisi nyt testissä. Karhu Ruis suodattamaton. Tää on ihan uutta tuotetta, ainakin meikäläiselle. En ole tätä nähnyt tuolla kaupoissa aikaisemmin. Ja tuossa alkuviikosta, kun kävin tuolla kaupassa, niin hokasin siellä tämmöstä tuotetta tosiaan. Ja otin siitä sitten muutaman näytteen, että pääsen testaamaan tätä. Mitäs täällä lukee? Täällä purkissa lukee, että Karhu Ruis on tumma ja maukas suodattamaton olut, jossa maistuu aito suomalainen ruis. Korkkaa huurteisen kylmänä ja nauti. Karhu on täyttä olutta. Ja ainekset onhan tutut Oramallasta ja näin poispäin. Jees. Mutta pitemmittä puhetta, niin eiköhän korkata ja otetaan tästä pienet näytteet. Katsotaan miten tää aukeaa. Hyvinhän se aukeaa. Lasi on kyllä taas vähän paskanen, mutta ei se nyt niin haittaa. Väri olisi ainakin aika herkullisen näköistä tommosta. Todella tummaa. Just tämmöstä herkullisen näköistä. Itse tykkään näistä tummemmista olusta ihan selkeästi. No peruslaakerit on kyllä vähän semmoista huttua, että juohan niitä, mutta näin poispäin. No niin. Kuten näkyy, niin väri on aika saatana hyvän näköinen. Tummaa, mustaa. Nyt otetaan koemaisto. Tässä on vähän semmosia kotikaljan ominaispiirteitä, eli ruista. Otetaanpa toinen vielä. Ai. Aika hyvä on kyllä. Otetaan vielä kolmas. Aika sellainen kepeä tuo ruismaku tässä, että kyllä se siinä maistuu tuo ruis. Hieman semmonen kotikaljan tyyppinen maku. Otetaanpa vielä neljäns. Joo, semmonen kevyehkö ja kirpeä ruismallas maku. Soveltuu esimerkiksi makkaran kanssa aivan helvetin hyvin. Kyllä tää ihan juotavaa tavaraa on, että tommonen 4/5. Karhu Ruis suodattamaton olut. Maistakaa.